No niin, ja kotimatka alkaa. Koska me kirjastossa. Minä voin tää sitten videon, että mitä DVD:tä minä lainasin sieltä. Tai siis otin ilmaisesta korista. Että näin. Tämän videon nimeksi tulee, että Jyri menee kävi kirjastossa. Että Että näin. Katsotaan, saadaanko me nyt tuo Ukrainan lippu tuolta jostain. En kyllä tiedä, mutta katsotaan. Jos minä yritän, niin minä saan sen Ukrainan lipun teille, hyvät katsojani. Katsotaan. Mitä saanko? Vähän on paskanen tämä näyttö, mutta yritän kuvata täällä mitä vaan saan. Tuo Ukrainan lippu nyt pois. Mennään lähemmäs kuvaamaan, niin saadaan paremmin kuvakulmaa siitäkin helkkarin lipusta. Missä se on? Tuolla. No. Tuolla on Ukrainan lippu. Tuo. Näin. Se liehuu sillä mukavasti. Ja tuolla iso Kristiina. Kävin juuri kirjastossa siellä ja näin. Ja nyt olen menossa kotia päin. Niin mihin päin? Kotiin päin. Sitten kun olen Artun pihalla taas, niin sitten minä taas joudun lopettelemaan tämän videon. Vaikka tämä kestää 35.3. Oho, auto tulloo sieltä. Se oli jotain näitä. No on täällä nyt porukkaa. Jaha, vapaanatkin. Vapaalahden Mika on kymmenen tuolla näköjään, jos huomasitte. Että näin. No siinä meni tiukka takapuoli. No nyt sopii. Ne istukin tätä. Minä kävelin tästä äsken läpi, niin tässä istuu. Mutta ei nyt näköjään istu kettä. Edellinen videoloppu tai 15, mitä siinä oli se aika? Katsotaan, kestääks tää saman verran.
En tiedä. Mutta yhden pinkin olen nähnyt, kun tulin tänne päin. Ja siinä oli pinkki. Törörössä. Sirkus Finlandiaa on tossa. Se on 10-12.7. Se on ensi viikon keskiviikosta perjantaihin. Ei oo pinkkejä. Että näin. Eiku on tuo pinkki pas. Se on tossa... Ei oo tulossa. Vuorella mennä ajaa pielle. Pikkubussi. Tommonen. Kattokee, se on noin takaa. Niin se nyt. Tommonen. Vuorella. Hei, sieltä onks se tulossa? Se pinkki bussi pas. Tai olkoon se siellä. Mut nyt en tiedä, onko se sähkö vai tavallinen, niin nyt en osaa kyllä tehdä tää sanoo. Lyijynekin meni siinä ja... Vettä näin. Ennen kuin se... Linkka tuloo sieltä, mutta... Enpä tiedä... Sitten... Et miten se on. Ajaha. Semän sähköpotkulauballa. Se ukko. Ajaha. Tule köyhien rikkaiden luo. Kaikki maailman lapset yhdistä. Sinun kansasi riemuitsevaa. Kotimme on. Moro. Aha. Apua, pyörä tulloo, apuva. Kannattaa sitä aina katsoa tonne taakkeni. Näkeekin jotain. Oho. Sähkökaappikin on vähän. Kärsi nyt. Kaikki maailman lapset yhdistä, sinun kansasi riemutsekaa. Tuolla asuu mun kaverit. Tai asuu, kohtahan ne muuttaa pois sieltä. Kohta ne muuttaa erilleen asumaan. Yksi kaveri menne asumaan Imatran tielle ja toinen asuu menee tähän meidän melkein minun lähelle asumaan, mut ei ihan. Olitko se sinne entisen kämpän kohdille, Toivonkadun suunnille, jos musta oikein.
Jos muistan, kato, sama pää, kesä, talve, niin ei voi muistaa kaikki. La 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 la. Kun mä asun Hangiojärvet jäässä ja silmäissä mummo nuuta auringon, kun joulu on, kun joulu on. Heinillä härkien kaukalon nukkuu lapsi viaton. Enkelparven tie kohta luokse vie, rakkautta suurinta katsomaan. Helmassa äitinsä armahan riusu, rimbarambaram, rimbarambaram, rambarambarim, rimbarambarambararambapam. Mites tämä? Jo joutui armas aika, ja suvi suloinen, kauniisti joka paikka, korista kukkanen. Miksi on näytä sua? Ja tuo tuolla. Tuo palvelutalo, tuo veljeskoti, niin siellä asuu, ei asu kun, kyllä siellä asuu vanhuksia, mutta minun kaveri on siellä töissä, piti sanomani. Luojansa kiittäisi. Äänes kuorohon. Armon herraa kiitä, kun laupias hän on. Ja taas laptuutteen kohdille. Ja muutama on minun takana. Tai siis tämä on pesularakennus on minun takana. Laptuote on tuo harma, ei tuo. Ei nyt Prisma, emme Prismassa asu. Tai siis käy töissä. Mitä minä selitän? Miksi minä osataan tuonne Prisman suuntaan? Siis tuolla harmaa, ei tuo ukko mikään pyöräilee, vaan tuo. Tuo tuolla, tuo harmaa rakennus, näyttääkö? Tuo tuolla. Ei tuo keltainen rakennus, vaan eikä tuo.
No tuo harmaa rakennus, mikä tuolla on. Se on minun työpaikka. Johan minä rupesin vitsiä vääntämään, että tuo ukko, joka pyöräilee, niin se on minun työpaikka selvä. Tai käy työssä. Tuo talo, mikä tossa on, on minun kaveri. Tuolla on vanha kenttä. Tuo on Prisma, eikä mikään työpaikka. No se on joidenkin Prisman työntekijöiden työpaikka. Tästä tulee pitempi kuin äskeisestä videosta näköjään. Mut kohta me ei lopettamaan, kun me ollaan kotona pas. Ja paljon kello on 25.10. Ai jaha. Mä ajattelin 25.10 kello pas. Jaha, no. Joonis kroo. Laitto kroopyy. Ai jaha, seksiä. Tässä on suoja tie, mitä mie kävelen. Lasitkin on ihan hölmösti. Mutta. Katsotaan ja ihmetellään sitä sit. Oho, koto 17 min saa mennyt. Tää on pitempi video kuin se äskeinen video. En tiedä syytä, varmaan se kun mie pysäin sitä lippua saatana siihen perkele kuvaamaan. Siihen niin. Mutta. Nonni. Nyt ollaan perillä. Lentäjän tie 15. Hei hei. Perkele. Hei, suli vei.